Oi pelkki! Tota ryykää tänne kuulle vaan. Mitä se nyt noin? Kajaltiin, että lähtöön kattoi. Tuulilasi lenti tuo aivan helvetin korkea. Saat nuo limaat tuonne. Katsotko tuo ove? Kattoi tuo ove. Ei saa. Ei vittu. Tää oli hyvä. Se oli ihan heikä. Se oli ihan heikä. Se ei ole. Joo. Mitäkään näin on. Katsotaan niitä ovia. On siinä pikkusen voimaa. Häh? Onko? Kato, tää pannaan YouTubeen, mä laitan. Ei, kun minä katson auton, että saattuna liekkiä löyjää. Mä olin päivi vittu.